Minkälainen satelliittilaajakaista on? Se on helppokäyttöinen, kun asentaja on yhdistänyt tietokoneesi modeemiin tai langattomaan reitittimeen. Kaikilla kotisilaitteilla voi käyttää laajakaistaa Wifin välityksellä. Näin sinulla on nopea laajakaista joka huoneessa. Voit etsiä tietoja. Käytä sosiaalista mediaa. Käytä sähköpostia. Suoratoista tai lataa uusimpia elokuvia. Pidä yhteyttä perheeseen ja ystäviin ympäri maailman. Ja pysy ajankohtaisten asioiden tasalla. Kaikki internetin herkut ovat saatavilla niin nopeasti kuin olet aina halunnut. Jos taistelit tänään laajakaistasi kanssa, hanki satelliittilaajakaista. Avonlainen nopeus vastaa tarpeitasi ja saat nopean yhteyden huomenna tai ensi viikolla. Voit valita itse. Avonline laajakaista. Nauti nopeudesta missä tahansa. Katso käyttöehdot verkkosivuiltamme Avonline plc.